No niin, nyt on perjantai 12. päivä 3. ja tänään mä aloitan painonvedon. 3 viikkoa aikaa vetää paino. Eli reilu 5 kiloa. Mä laitan tänne mun kalenteriin puhelimeen niin tarkan suunnitelman, että missä kohtaa painon pitää olla. Tietenkään se ei välttämättä tule pitää paikkansa. Tossa mulla on kuukautiset yhdessä välissä ja mä tiedän, että mun paino tulee olemaan jumissa siinä kohtaa. Ja mä merkkaan sen tänne, että mä muistan sen, ettei tuu mitään stressiä. Viimeksi tää meni tosi hyvin. Mä oon tän kerran tehnyt aikaisemmin. Ja viimeksi mä aloitin 4 viikkoa aikaisemmin ja mä olin aivan liian ajoissa. So your free time Olympian and your European champion 2009. And now you're coaching. What kind of athletes do you have now and on what level they're competing? Well, we always coach the mid in the club, so we already had a couple of national level lifters, but just the year when I was planning to have my last year, we got Nina starting, and then now she's already a world record holder, youth, and just also in the running for Olympic Games. And then we have also my niece, Annelien, who is also a medalist in the European under 15 class, so also doing pretty well. And then we have Natalie, who is also competing in her third European championships now. And we have one guy also lifting in European championships. Mitäs meillä on tänään ohjelmassa? Meillä on tänään tämä lisähaku tässä näin. Kyllä, tänään haetaan Venäjän viisumit ja viisumikeskukset on kiinni täällä Brysselissä, niin meidän pitää ajaa toiseen kaupunkiin hakemaan. Eikö se ole kiva? Joo, tää on kyllä tosi mukavaa. Tulee sitten niinku, tai tavallaan stressi siirtyy muualle kuin siihen itse kisaan. Kyllä. On those photos. Otherwise you look like a criminal. That's like what she this. Doesn't do. Your permanent address. What is your official address? When did you start your own career and how long have you been lifting? I started in 1987 with lifting when I was 12 years old. And I did my first international calendar lift in when I was 16, I think. I competed the first time in an international championship. Yeah. And then I continued till 2016. Olympics, Rio. Olympic Games, yes. And I did 18 European senior championships without missing one in between. My best lift ever in competition is 127.5 snatch and 155 clean and jerk. And that's in the 62 kilogram class. Yeah. And in Olympics I competed in 56 and then my best lifts were 116 in the 56, so 116 snatch and 140 clean and jerk. Yeah. Where have you been training with who? My dad was my coach. He taught me everything when I was a kid and we continued a long time by ourselves. And then when I got international, I started to look for more advice and more experience. And then I went also in Finland training with my friend Kari Kinnunen. And we also started to help with coaching and doing the tactics also together with my dad. And then finally, also my girlfriend joined in the team in the last competition, so she was also with me and getting involved in the coaching and competition coaching, so now we are a couple in coaching as well. Tänään tulee kuolema treeneissä, jos ei fyysinen, niin henkinen, joten tekää hauskaa. Thank you.
pysty kyykkää enkä työntää, jos mä näen itseni, joten... Usually on a good level, but it was also the time when there was not so many doping controls, yeah. And especially there was no doping control in training, yeah. And that changed everything. I only started to win the medals when they started also with the doping control in training. So. Yeah. What do you think is the effect of your of the doping in your career? It's really difficult to tell also because you never know. I think that many clean lifters also stopped and never went so far as I did just because you don't get the chance, and it's hard to say. I know that many lifters who were in front of me were not clean, but there are probably many clean lifters like me who would have done good, so I'm not going to say that I would have been the best, but of course I missed a lot of medals because of that. Nälkä ei tule olemaan. Mulla on tyylinä sellainen niin kuin plant-based painoveto. Eli mä ekana veän lautasellisen raakoja kasviksi, vihanneksi. Joskus käytän noita dippejä, sipsidippejä ja laitan ne joko rahkaan tai johonkin vähän kaloriseen jogurttiin tai vastaavaan ja dippailen. Ja oikeastaan mä syön ensimmäisenä vatsan täyteen niitä kasviksia. Ja sitten sen jälkeen vasta mä syön sitten hiilarin ja protskun. What weight classes you have been lifting? Can you tell about your diet methods? And did you have like professionals, like doctors, nutrition with you? Well, I always was a really light guy, and I slowly went up from the youth classes to then my normal body weight was then as a senior lifter was 64 kilograms. So it was a little bit light for 62 class, because when I just... I was actually easily 61 and it went down so fast, I was usually too light in competition. I was eating that much to be 64. And I tried all the time to take on weight, didn't succeed to get higher than 64.5. So finally, when I was going to miss for the third time Olympic qualification, I decided to go down to 56 class. Everybody said I was crazy because my fat level was low and I still had to go down 8 kilos. Yeah. But I did pretty well in competition. I felt quite good. I felt really bad before competition, but in the competition it was fine. It was difficult to find help for this. I figured out myself. I read some scientific papers. And I also tried to figure out how much can I lose. I also practiced on taking saunas and see how I feel and learn to sweat. I also believe that you have to be used to taking saunas. But I tried not to exaggerate. I didn't lose 5 kilos with water. So I did a lot of diet also, yeah, many, many tried weeks. Different kind of diets. Yeah, I put it all together. And what I did was I went to the university, they checked my fat level and I asked them, is it possible to go down? And they said, theoretically, it's just limit, you can do it, but I wouldn't advise it. You will feel not good, it can be even a little bit dangerous. But I thought I had no other choice and I felt quite good. And as long as your kidneys are doing fine, if you have healthy kidneys, you can do this short
water loss also without problems. Jokainen tällainen painonveto on tietysti erilainen. Ja jokainen tarvii sinne ammattilaisia kuitenkin auttaa ensimmäisenä. Eli en suosittele nyt niin kuin vaan tämän perusteella, mun selityksen perusteella niin kuin ottaa mallia. Vaan ota mukaan joku ravitsemusterapeutti tai lääkäri tai molemmat mielellään, jos teet tätä ekaa kertaa. Tää on latelle, koska late väittää, että sillä on misofonia. No niin, mun alkoi tekemään mieli herkkuja, niin mä tein tällaista... tässä on niinku laittijugurttia. Mä oon kokeillaan kotona. Laittijugurttia, sit on vaniljaa, uutetta, hunajaa ja sitten marjoja. Miten sen voisi sanoa? Kurkun voitelua. No, no niin. Paremmin alas. Kuiva riisiä. Thanks. Why did you choose to dive like that and not to stay close to your competition class all the time? Because you went if up you, after yeah, the competition. My body fat was very low also with 64 and the only way to get it down is by eating very little calories and it's impossible to stay for months without enough calories. You can't train well, the quality goes down, and especially I think that your body adapts to it, so it gets harder and harder to lose the weight. So I'm convinced actually that it's better to go back to a normal body weight without, of course, eating really unhealthy stuff. But I think you need to go back to a natural weight and then cut down again. And if you have to lose a lot, you can't do it 10 times a year. It's just something that you have to do twice or maximum three. Are your athletes dieting the same way that you do? I use the same tactics for my athletes if it's needed, but I don't work with dropping down in body weight normally for people who are still developing, because I think it also breaks down your evolution, so yeah. it stops your evolution a bit. So, but of course if it's needed, if you're really top lifter, it makes a difference between medals or not. So if they're really going for a medal, they have to lose also some weight, and I use the same method, yes. On sunnuntai ja Mamballa on kasvokävelypäivä. Kyykkypäivä. Tänään on lauantai 27.3. Ja EM-kisat on noin viikon päästä. Ja nyt sitten tänään ja huomenna mulla on viimeiset tosi raskaat treenit ennen EM-kisoja. Ja paino on 57.2. Ja viikon päästä mun pitäisi olla 54.9999. Eli alle 55 kiloa. Ja aikataulussa ollaan. Treenit on mennyt hyvin. Aika samalla tavalla menee kuin reilu vuosi sitten, kun ekan kerran menin 5-5. Silloin se oli vähän haasteellisempi se painonveto, koska mä olin töissä.
samaan aikaan ambulanssissa. Tein 12-tuntisia työpäiviä ja vedin sitä painoa sen 5 kiloa silloin. Nyt on vähän enemmän, nyt on reilu 5 kiloa. Mutta tota, olo on ihan hyvä. Tää viikonloppu pitää vielä jaksaa puristaa ja tota... Ja kaikki muu aika oikeastaan, mikä ei ole treeniaikaa, niin mä vaan niinku makailen täällä ja säästän energiaa. What makes a good competition? A good competition is six lifts and everybody dreams of six lifts, but it's not easy, especially mentally, and I think it's also something that you have to train. You learn to believe that you can do six good lifts, and I think that there's also times and competitions where you have to work on six lifts, and it doesn't matter if you make PRs, you don't have to chase all the time records, you have to learn to make good competitions, and a good competition tactics also helps it. So you need to be realistic and try to go six for six and not go for a new records all the time on second lift. Tulin äsken tuolta parvekkeelta ja täällä pitää olla todella varovainen, koska täällä saattaa olla urheilija joka kulman takana. Tässä. Maastoutuneena yksi. What is the best moment in weightlifting for you? That's the last question. Olympics were really important for me. Everybody's looking. It's the biggest event for weightlifting. So I have to say this is one of the most important times in my career, but if I have to choose, I have two moments, but I have to choose, it's my European title, because it really means that I was the best at that time. Yeah. And it's also, yeah, it was a special feeling also. Where was that competition? That was in 2009. It was also very unexpected. Yeah. You work towards a qualification for Olympics, so you're happy if it happens, yeah. But I never expected to be European champion. I thought I was an outsider for a bronze medal, and when I won it, I just went through the roof. It was, yeah. I remember the feeling. Okay, thank you. But... Muutama päivä kisaa. Viimeisiä aamupaloja viedään, puuroa, sitten siellä on maapähkinävoita, kahvia, hedelmiä, nyt ei ollut marjoja, ja sitten tonne. Siellä on lämmin nimittäin. Huomenna on lähtö, joten aina pitää pakata kaikki ruuat myös mukaan. Täällä on mulla tonnikalaa. Proteiini, patukoita, sit kisan aikana ja kisan jälkeen. Sitten hiilareita, nestetasapaino. Sitten on tämmöset valmis riisiä. Ja sitten täysi addiktio. Ja sit kisakamat pitää olla aina käsimatkatavarassa. Vai mitä, Mamppa? Joo. Muuten you're fucked. Täällä pitää olla aina. Nostotrikoo, kengät, vyö, kaikki ne mitä sä et voi keltään muulta lainata. Ja ruuat tänne ruumalaukkuun. Nyt on mun lentopäivä ja viimeinen treeni ennen lähtöä. Ja työntöjä on luvassa. Ja täältä sitten suoraan lentokentälle. Sain sellaisella S-sarjan Mersulla ihan private-kuljetuksen hotellille. Ja semmoisen pienen sightseeingin, kun ei ollut muita ja mua ei väsyttänyt. Kello on nyt 3:30 yöllä ja mä odotan, että Mamppa tulee sitten tänne meidän hotellihuoneeseen
24 tunnin päästä kolistelemaan. Että tää on mun mielestä vähän niinku jopa tavallista kisahotellihuonetta parempi, missä on joskus ollut. Että perustuolta löytyy jääkaappi. Sitten yksi tärkeä, mikä on ihan kiva olla, on vedenkeitin, koska mulla on aina puurohiutaleet mukana, niin saa sitten puuron tehtyä täällä itse. Ja tota 13. kerros on se hieno, tossa on joki. Meillä on oikein kerrankin tämmönen jokimaisema. Siellä jotkut tekee duunia. Nyt sit alkaa se, että mä en enää juo kauheasti mitään nesteitä. Ei mitään kastikkeita. Jos aamupuuroa syö, niin aamupuuroonkin ihan vähän vettä. Ja sitten tällaista kuivaa riisiä. Eli mä jatkan syömistä. Mulla on tuossa vaaka mukana. Mä käyn sitten vaalla ja katson, että se mun paino koko ajan menee tasaisesti silti alaspäin. Päävalmentajan tärkein tehtävä on tuoda ulkomailla treenaaville urheilijoille suomalaista karkkia. Sen takia mä menenkin sinne saunaan, ehkäpä, jos on mahdollista. Nyt korona-aikaan nää kisoissa, niin katsotaan, onko saunaa käytössä. Mutta että se idea on se, että mä käyn siellä saunassa sen takia, että mä saan koko ajan syödä. Ja saunassa ei saunata mitään kiloa painoa pois, vaan ihan se aamupalan määrä, mikä on ihan joku 300-400 grammaa vaan. Tehdään niinku about viiden minuutin pätkissä, että siellä ei istuta puolta tuntia putkeen. Eli sen verran vaan, että sun käynnistyy se hikoilu, tullaan ulos sieltä saunasta, kuivataan ihon pinta, ettei se pääse imeytyä takaisin, ja sit jäähdytellään ja sit takas. Ja tääkin vaan tehdään niinku riippuen tietysti miten se hikoilu käynnistyy ja miten se paino lähtee laskemaan, mutta saattaa olla tarvii tehdä vaan 3 kertaa, joskus saattaa olla pitää tehdä 5 kertaa tää, ja se tehdään sen verran aikaisin, että jos mä nostan sunnuntai-aamuna, aamupäivällä, niin mä käyn lauantai-iltana saunomassa ja sitten niinku jatkan syömistä.
on Mika, meidän seuran päävalmentaja Antti. Normaalisti me oltaisiin saatu tietää noi meidän starttilistat niinku eilen illalla. Ja nyt on siis perjantai-ilta. Ja huomenna aamulla aloittaa ensimmäiset nostajat. Ja me ei vielä tiedetä, ketkä nostaa esimerkiksi 5-5 kilogramman C-ryhmässä. Ja ketkä siitä puolittuu sitten, ketkä menee sunnuntaina nostamaan B-ryhmään. Eli tämä on yli vuorokauden myöhässä tämä tieto. Se tietysti vaikuttaa niihin, jotka joutuu painoa katsomaan. Ja sen takia tuolla treenihallissa mä olin jo kaikki takit päällekkäin ja yritin saada vähän hikeä nousemaan. Ja nyt mä yritän pitää painon tässä, tässä lukemissa. Koitan lepäillä. Mä oon täällä pipo ja villasukat ja takki vähän aikaa. Ja päävalmentaja on tuolla ihan hermona tietysti yrittää painostaa, että toimistossa tuolla, että nyt pitää saada tietää, että ei ole kauhean montaa tuntia, että aamulla 7:00 alkaisi punnitus, jos mä nostan huomenna, niin kello on nyt 8:30 illalla. Että mutta tää on tämmöistä perussählinkiä. Näitä tulee aina kisoissa ja ei näille pian antaa niinku sellaista niinku, ei näitä pian jännittää. Nää on näitä, mihin ei voi itse vaikuttaa oikein millään tavalla. Siihen, mihin mä voin nyt vaikuttaa, on se, että mä oon niinku painoluokassani, jos mä satun kisaamaan huomenna aamuna 10:00. No niin, nyt selvis. 10:00 aikaa illalla, että kisaan huomenna aamulla, niin kuin arvasin. Tämmöstä kuivaa ryysiä, tonnikalaa kuivana. Mä löysin saunan, mistä mä maksoin itse. Se oli hyvä sauna. Mä en voinut sinne ottaa kameraa, koska se oli julkinen sauna. Mutta mä kävin 4x5 minuuttia. Noin 5 minuuttia, oli vähän alle viimeiset. Ja koko ajan kuivasin. Mulla oli oma vaaka siellä mukana, tietysti. Ja mä kävin ennen kuin mä lähdin sinne saunaan, niin kokeilin, että ne täsmäs apaut kisavaan kanssa. Mutta se paikka, missä mä olin, se lattia oli semmoinen röpelöinen ja toi vaaka, normaali tommonen keittiövaaka, niin totta kai se nyt ei ota. No mä menin sit sen mukaan ja 800 grammaa lähti. Niin nyt mä syön sitten aika reilusti takas ja mä syön jo ennen kuin mä lähdin sinne saunaan aika lailla. Lähti kyllä nopee, että jos olisi vaakat näyttänyt tarkkaan, niin mun olisi tarvinnut kaksi viime minuutin reissua tehdä. Miksi mä teen sen, niin se on sen takia, että mä voin nyt syödä täällä. Ja syön itteni yli tietysti sen 55 kiloa, että varmaan yöaikana yleensä lähtee, siis normaalioloissa lähtee mut 700 grammaa yön aikana tekemättä mitään. Nyt varmaan lähtee vähän vähemmän. Voi olla, että lähtee joku 400-500 grammaa vaan. Mutta sen verran mä voin syödä, että sitten huomenna 7:00, kun on kisapunnitus, niin paino on prima. Siellä on pidemään, sä Laura! Yes. No niin, anna mennä vaan! Joo joo, tulee! Jalalla vaan!
Marianne treenin takana tuota noin. Patsastelee maailmanennätysmies. Kuka tunnistaa? Täällä ei ole yhtään ketään muuta kuvaajaa kuin minä, joten tässä on niinku rahas chanssi nyt myydä hänen treeninsä tässä viereisellä lavalla. Niin jo. Kisan jälkeen tän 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 tärän. Marianne pitää pysyä painossa, ettei mene liian alle, niin kattokaa, nää on niin hyviä nää leivokset. Noni. Onko hyvää? Joo. Eikö oo? Oho, mä sammutin varoittamaan. Mennään nyt privaatiksi nää hommat. Sitten Venäjän tuliaiset. Lippis. Kahvimuki. Ja maatuska. Sitten mennään. Okei. Ja valmentaja toisessa päässä puhelinta. Jep. Anna tulee vastaan. When are you coming here, Anna? Next Friday I will be there. Yeah. No okay. 5 days to go. Mä just katsoin Anna treenit, niin valmentaja. No niin, koska Anna lähtee vasta keskiviikkona EM-kisoihin ja nostaa sunnuntaina. Ja nyt on maanantai, tiistain välinen yö. Niin mä menen tämmöiseen asuntoon karanteeniin. Ja mä oon nyt Brysselissä ja täällä on ihan kiva sää kävellä. Viime viikolla oli plus 25 ja nyt sitten toi Moskovan tänne tullessani. Eli joo, tosiaan Annalla on hyvä mahdollisuus päästä olympialaisiin, niin vältetään nämä tarttumisriskit. No niin, tällaisen pikku karanteeni käyppään mä nyt sitten tulin. Täällähän löytyy kaikki tarpeellinen. Kuten näette. Ja jauhelihan paketti. Oh, valmentaja on tuonut myös suklaata tänne. Ai. Sitten maajoukkueen päävalmentaja toi mulle salmiakkia ja Mariannelle. Mutta Annan herkut, mitähän ne on? Nyt kun on pääsiäinen, niin kuinka moni arvaa, mitä täällä on? Ja täällä olisi nyt Annalle. Yllättävän vähän on tullut mitään sellaisia mielitekoja, nyt mä täällä teen myöhäistä brunssia. Mä katsoin äsken Mariannen kisan ja se oli hermoja raastavaa. Mutta Mariannella on ollut tossa pikku kuntoutus, niin siihen nähden se on parantanut nyt tuloksia, että semmosia mitä ei ole vuoteen nostanut, niin tosi hyvin meni siihen nähden. Mäpä näytän mun viherkutella. Tää on mun herkutteluni. Sieni. Olivea. Sitten on kalaa. Salaattia. Tää on niinku ihan parasta humusta. Sitten mulla on patonkia. Tähän ei jäänyt sitten tähän, että meillä alkaa sit heti. Tai mä oon nyt sit mun vuoden tavoite tavallaan. Ei oo näkyvissä nyt isompia kisoja, mutta Marianne ja Anna alkaa heti valmistautumaan toukokuun puolessa välissä olevaa viimeiseen Tokion olympiakarsintakisaa, mikä on Kolumbiassa. Eli tässä vielä sit mennään
yli kuukausi täysiä heidän kanssaan, että sparrauskaverina lähinnä.